Ja viime videolla käytiin latausasetuksia. Käydäänpä nyt katsoa nämä muut valikot läpi. Eka turvallisuusvalikko, kaapelin lukitus, onko auto latauksen aikana lukittuna, aina lukittuna, auetaanko sähkökatkon aikana lukitus siitä, voi valita täältä. Pääsy, eli vaaditaanko käyttäjätunnistus RFID-täkillä tai puhelinsovelluksella. Eli käytännössä silloin, jos auto laittaa lataukseen, niin se ei lähde lataamaan ennen kuin käyttäjä hyväksyy, että lähdetään latailemaan. Salasana ja verkko tuli oikeastaan täällä käyttöönotossa katsottua, mutta näitä pystyy valittamaan täällä. Tuo verkko tarkoittaa niin sähköverkkoa, ei ole wifi-verkko siinä. Mahdotustesti, se on yleensä päällä täällä meidän alueella. Sitten yhteysasioita, täällä on nuo wifi-yhteydet, hotspotit, cloudit, MQTP, OCP, API-rajapinnat. Eli jos halutaan liittää näitä muihin älykotijärjestelmiin tai maksupalveluihin, kuormahallintajärjestelmiin, niin se onnistuu sitten näiden kautta. Yleistä pystyy nimeä, kieltä, päivämäärää, kelloa vaihtelemaan. Kontrolleri on täällä paritettuna. Sitten LEDin värit pystyy vaihtelemaan, uudelleen käynnistämään laitteen. Täällä onkin sitten päivityshommat täällä tietoja valikossa. Tässäpä ne. Katsotaanpa seuraavalla kerralla vähän kuormahallinta-asiaa.